Emma Tainio Paimion urheilijoista radalle 3 alkuerien. Kultamitalin itselleen. Annina Kortetmaa on jo uransa lopettanut, hänkin naisten finaaliin. Valmiit. Siitä liikkeelle rata 3. Emma Tainio kiristää parhaiten ja juoksee rytmikkäästi voittoon. 7.50. Se on paras aika. No ei se ehkä välttämättä ole yksin paras aika, koska siitä ei lähde kuin 1/100 pois, joten näin ollen tuo Saara Keskitalon 7.48 jää välierien parhaaksi ajaksi. Kilpailu, jossa mukana on 4 muutakin juoksijaa, mutta onko tämä Jaakko kahden kauppaa? Itselleen. Emma Tainio oli eilen 60 metrillä SM-pronssimitalisti. Edustaa Paimion urheilijoita sieltä Turun ottaa ja sitten siellä onkin tiukkaa. Aida-Olivia Oksanen kiristämään sijoitustaan, parantamaan eilistä 60 metrin finaalin jälkeen. Hän on kyllä lentävässä vedossa ja häntä haastaa toden teolla vielä Milja Thuresson, mutta Emma Tainio on omilla metreillään, juoksee tässä Suomen mestaruuteen ja aika on 23.99 epävirallisesti. Sandra-Sofia Nieminen tulee lopussa hyvin Thuressonia haastamaan tuosta kakkospaikasta, mutta ykkönen on Tainio ja Sandra-Sofia Nieminen heittäytyy lopussa ohi Milja Thuressonin ja sijoittuu kisassa kakkoseksi. Thuressonille pronssimitali ja Luukkola sijoittuu 4. Emma Tainiolle ensimmäinen Suomen mestaruus ja se irtoaa riemunkiljahdusteen saattelemana.